Koska se Klonkku, sehän oli omituinen hahmo. Näin silleen... Meni siellä kuin 75 000 kilometriä hobittien perässä silleen... We help you. Tiedättekö, mistä mä puhun nyt? Koska jos tää menee ohi, niin ette tajuu tätä juttu. Ja se oli omituinen, niin liian pieni ja alasti siellä ja... Pikku pippeli heilu siellä ja... Tai en mä tiedä, ei sitä koskaan näytetty. Se Klonkun pippeliä. Tuossa on vähän outoa yhtäkkiä Klonkuun silleen... Ei. Ei, mutta se olisi ollut niin erilainen Taru Sormusten herra. Kaksi tornia, mieti. Hobbitit silleen... Hyvä nyt, kun on paikalla joku 15-vuotias silleen... Tällaista biologian tuntia ei aikaisemmin ollutkaan. Kiitos äiti lipuista. Sitä käyttänyt kans niin paljon. Nyt hyöty siitä on, että tietää aikuisviihde-elokuvien juoneen.